juhlavieraat, arvoisat musiikkiopiston opettajat, opiskelijat, lapset ja yhteistyökumppanit. Minulla on Imatran kaupungin puolesta ilo ja kunnia toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi juhlistamaan musiikkiopistomme 80-vuotista taivalta. Tänään me ei juhlita pelkästään vuosia, vaan juhlimme tarinoita, ihmisiä ja ääniä, jotka ovat rakentaneet tämän yhteisön sukupolvien aikana. Näinä vuosikymmeninä musiikkiopisto on ollut paikka, jossa lapset ja nuoret ovat löytäneet oman äänensä, aikuiset uuden intohimon ja opettajat elämänmittaisen kutsumuksen. Täällä on aivan varmasti koettu ensimmäisiä jännityksiä esiintymisessä, iloa onnistumisissa, niitä pieniä kömmähdyksiäkin, mutta ennen kaikkea sitä yhteisöllisyyttä, joka syntyy kun musiikki yhdistää. Musiikkiopiston historia kertoo rohkeudesta ja sitoutumisesta. Jokainen opettaja, opiskelija, vanhempi ja tutkija on osa tätä matkaa. Ilman teitä ei olisi ollut lukemattomia konsertteja, kilpailujakin, musiikkihetkiä ja arjen pieniä oivalluksia, jotka tekevät musiikin opiskelusta merkityksellistä. Tänään me toki katsotaan vähän sinne historiaan ja taaksepäin, mutta myös luottavaisesti eteenpäin. Musiikki elää ajassa ja niin elää myös musiikkiopisto. Uudet sukupolvet tuovat mukanaan uusia ääniä, uusia tapoja oppia ja uusia unelmia. Meidän tehtävämme on varmistaa, että myös olosuhteet mahdollistavat sen. Musiikkiopisto omalta osaltaan valmistautuu tämän kulttuuritalon virran peruskorjaukseen lähivuosina. Näin meillä on mahdollisuus tulevaisuudessakin varmistaa opiston jatkuvuus ja erinomaiset keinot opiskella musiikkia. Haluan kiittää kaikkia teitä, jotka olette olleet mukana rakentamassa tätä 80-vuotista tarinaa. Teidän jokaisen omistautuminen musiikille soi myös tänään täällä, kirkkaana, rohkeana ja tulevaisuuteen suuntaavana. Lämpimät onnittelut musiikkiopistolle tästä upeasta merkkipaalusta ja oikein hyvää juhlaa ja nautiosta iltaa teille kaikille. Kiitos.